Lähetämme nyt viestin Vilmasta. Ja Vilman eräs ominaisuus on, ettei siihen pysty tavanomaisesti liittämään liitetiedostoa. Eli se liitetiedosto, jonka haluaisit lähettää, sen pitää olla netissä julkaistu muualla. Aloitamme kirjoittamalla uuden viestin. Kirjoitan otsikon, valitsen vastaanottajat ja sen jälkeen liitän sen Office 365 tiedoston. Eli menen tähän viestiin, valitsen jaa, haen linkin ja jos tätä ei ole vielä julkaistu, julkaise se luomalla linkki. Oikeaklikkaa ja kopioi tämä pitkä linkki. Palaa Vilmaan. Oikeaklikkaa uudelleen ja liitä. Tämän näköinen linkki ehkä pitää käyttäjät vähän varoillaan, joten teemme toisella tavalla. Kirjoita ensin sopiva linkkiteksti. Valitse linkkiteksti. Valitse sitten lisää linkki. Tyhjennä tämä kenttä. Oikea klikkaa ja liitä. Nyt sinulla tulisi olla tämä pitkä linkki, jonka sait Office 365:sta. Lisään sen ja nyt tämä liitetty tiedote näyttää tältä.